Joo, tässä taas. Aina välillä tulee uusia villityksiä sinänsä ja uusia asioita ja muita. Ja se innostaa väkeä koittamaan kaikenlaista ja muuta. Sitten yleensä käy ilmi, että niin, näissä voi olla tietynlainen vaara. Tässä on nämä skuuttionnettomuuksia, on alkanut olla enemmän. Tämä sähköpotkulauta, vaikka se on ihan mielenkiintoinen. Olen itsekin nähnyt tässä tänä kesänä, kuinka niitä on tullut ja ihmiset ajellut niitä. Eikö sitä ole juttu, että jotkut oli viritellyt, että melkein 70 painaa. Tiedän, miten paljon siinä oli jutussa, oli vähän liioittelun makua. Mutta niillä pääsee aika kovaa. Ja kaikki ei ole täysin suojautunut tai varautunut. Tässä on nyt hieman eri ihmiset on kertonut tarinaa, että onko tässä 25-vuotiaalainen tällainen mikkeliläinen poika tai mies oli kertonut, että oli viettänyt hieman aikaa ystävien kanssa ja sitten kotilähdön aikana oli ottanut alle sähköpotkulaudan. Ja sitten seuraavat muistikuvat oli sitten keskussairaalasta, teho-osastolla. Eli tässä tuli aika karu tilanne, että no, jotenkin oli kaatunut ja lyönyt päänsä asfalttiin, että ihmiset oli onneksi pysähtynyt nopeasti paikalle, oli löytänyt ja sanoi, että se vielä puhuu, mutta ambulanssissa oli sitten taju lähtenyt ja siitä sitten äkkiä hemmetin nopeasti hoitoon. Eli tässä tapauksessa niin kuin, no, henki säilys. Sanoi, että oli onnekas, kun pystyy kävelemään, että hieno kuva sinänsä, että kallosta puuttuu palanen sinänsä, että sen jälkeen aivoihin tuli vähän vaurioita sinänsä, että sanottiin onnekas. Eli tässä tapauksessa hän nyt niin koittaa varoittaa ja sanoa, että häntä hirvittää nyt katsoa ihmisiä, jotka kulkevat näillä skuuteilla ja sähköpotkulaudalla nyt vähän enemmänkin. Hän uskoo, että ehkä pystyy autorattiin joku päivä vielä pääsevänsä. Toivon mukaan paranee sen verran, että tämä hommat lähtee toimimaan. Eli suosittelee kypärää varusteeksi. Tässä on se perustilanne. Joidenkin ihmisten täytyy niin kuin toimia kai varoittavana esimerkkinä. Osa ihmisistä varoittaa, että muistakaa, tuossa voisi olla vähän riskiä, kun menee tolla tavalla, jos se kaadutta siitä tai muuta vastaavaa. No, jotkut sitten ajattelee, että ei se riski minua koske. Kyllä mä siitä selviän. No, kato vaikka ihmisillä, osallahan on addiktio, mutta osa päättää niin kuin tupakan käyttäminen, alkoholin juominen tai liikasyöminen tai muuta vastaavaa. Tietysti voi olla joku trauma tai addiktio, niin kuin sanoin, ettei pääse eroon, mutta osa ottaa aikamoisia riskejä eri tavalla. Ja tämä on tämä ihmiselämä sinänsä. Valitettavasti siinä ei ole kai selvää neuvoa sinänsä. Valtio voisi kyllä yrittää, mutta sitten siinä tulee se, että onko se totalitarismi, kun se yrittää pelastaa kaikki ihmiset typeriltä päätöksiltään. No, tämä on kai se tilanne. Osan täytyy yksinkertaisesti toimia varoittavana esimerkkinä jostain uudesta villityksestä tai laitteesta. Oli se silloin, kun ensimmäiset auto-onnettomuudet lähti tapahtumaan, kun autot yleistyi, niin lääkärit ei ollut kovinkaan innoissa asioista. Sanoi, että no, toivottavasti tämä on viimeinen kerta, kun näin, muistaakseni tällaisen tapahtuman. No, se lääkärin ennustus meni täysin päin prinkkalaa, mutta no, ainakin se toivo. Eli veikkaanpa, että näitä skuuttionnettomuuksia tapahtuu. Ne on helppo vuokrata ja napata vaan siitä sinänsä. Ja ihmiset ajaahan pyörälläkin, polkupyörällä ihmiset ilman kypäriä ja siitä vaan. No, mikäpä siinä. Ymmärtää vaan riskit sinänsä. Veikkaanpa, että ehkä tämä sitten menisi, jos vakuutusyhtiöt päättäisivät silleen, että ajoitko pyörällä, oliko kypärä. Aha, tuossa on vakuutusmaksus. Tai me emme maksa tai korvaa sitä. Kannattaa varmaan vakuutusyhtiöiden osalta lukea se pikkusprintti siinä aika huolella sinänsä. No, toivottavasti nyt osa ihmisistä on ruvennut pikkuhiljaa, kun näitä juttuja tulee, niin varomaan. Mutta osa ei varoa ja no, varoittavia esimerkkejä aina on hyvä esittää. Tässä kaikki. Jatko.